Hei, olen Katri Sorsa. Tervetuloa VitaPrism televisio-ohjelman pariin. Minusta on huippumahtavaa esitellä tänään tuote, joka voi muuttaa sinun elämäsi ja tuoda hymyn taas kasvoillesi. Uskon todella, että tulet olemaan yhtä innoissasi kuin minä, kun kerron tästä tuotteesta enemmän. Tuon sinulle mahdollisuuden ostaa tämän tuotteen nyt ensimmäistä kertaa Suomessa. Esittelen sinulle Allura Luxin Anti-Aging Intiimi-keeli. Allura Lux on luonnollinen vasodilataattori keelimäisessä muodossa. Se lisää verenkiertoa alueella, johon tuotetta levitetään. Allura Luxia kutsutaan usein naisten luonnolliseksi Viagraksi. Allura on monessa maassa tunnettu siitä, kuinka se auttaa naisia saavuttamaan nautinnon huippuja. Alluralla on myös muita hyötyvaikutuksia. Sitä voi käyttää myös huuliin. Allura Lux saa huulesi näyttämään täyteläisimmiltä ja elinvoimaisemmilta. Voit tilata Allura Luxin helposti näin. Jos haluat tilata soittamalla, soita nyt numeroon 0800 4141 ja keskustele asiakaspalvelijamme kanssa. Puhelin on sinulle täysin ilmainen, eli soita nyt numeroon 0800 4141. Jos haluat tilata sähköpostilla, lähetä tilauspyyntösi sähköpostilla osoitteeseen info@vitaprism.fi. Lisäämällä verenkiertoa alueilla, joihin sitä käytetään, Allura Lux auttaa vartaloasi toimimaan ja reagoimaan niin kuin sen on tarkoituskin. Voit esimerkiksi käyttää tuotetta joka aamu haluamaasi kohtaan ja usko vain, huomaat suuren eron arkielämässäsi. Se saa sinut varmasti hymyilemään. Tiesitkö, että Allura on auttanut pelastamaan avioliittoja jo vuodesta 2001 asti? Allura Luxin on kehittänyt synnytyslääkäri Ronald Thompson. Sen patentoitu koostumus lisää verenkiertoa ihon pinnassa. Tämä johtuu siitä, että tuotteen sisältämä L-arginiini stimuloi typpioksidisyntaacijärjestelmää. Tuote pohjautuukin tähän vuonna 1998 Nobelin palkinnon saaneeseen keksintöön. Tuote on kliinisesti testattu ja 100% parabeeniton. Voit tilata Allura Luxin helposti näin. Jos haluat tilata soittamalla, soita nyt numeroon 0800 4141 ja keskustele asiakaspalvelijamme kanssa. Puhelin on sinulle täysin ilmainen, eli soita nyt numeroon 0800 4141. Jos haluat tilata sähköpostilla, lähetä tilauspyyntösi sähköpostilla osoitteeseen info@vitaprism.fi. Seurassani on seksologi Tarja Pölkki ja keskustelemme naisten intiimivaivoista. Tervetuloa. Kiitos. Kertoisitko, keistä asiakaskuntasi koostuu? Seksuaalisuus alkaa ihan syntymästä alkaen ja se on koko elämänkaaren siihen viimeiseen henkäykseen saakka. Jotenka asiakaskuntani koostuu hyvin heterogeenisestä ikärakenteesta vauvasta vaariin ja pienestä tytöstä mummoon. Minkälaisia intiimiongelmia työssäsi näet? Skaala on erittäin laaja, mutta Viagra poisti erektiohäiriöt miehiltä. Sitten on toinen asia, joka on kuivuus, joka on vielä tabu ja siitä ei yleensä naiset puhu eikä siitä hirveästi puhuta muutenkaan yleisellä tasolla. Eli tuohon sinun kysymykseen vastaisin, että intiimialueen kuivuudesta johtuvat ärsytystekijät. Minulla ja miehelläni on myös ollut intiimin kanssakäymisen kanssa ongelmia. Kärsin itse kuivuudesta. Ja itse asiassa ystäväni, joka on täysin eri ikäinen kuin minä, huomattavasti vanhempi, hän kärsii myös kuivuudesta. Olemme eri ikäisiä, mutta meillä on kuitenkin sama ongelma. Hänellä on ongelmana vaihdevuodet. Miten voisit neuvoa meitä tämän asian kanssa? Kuivuus ei ole ikäsidonnainen, mutta onneksi sen kanssa ei tarvitse jäädä tänä päivänä yksin. Sekä lääketiede että
tuotteet, intiimialueen tuotteet ovat kehittyneet niin paljon, että se tuo apua tähän vaivaan, joka saattaa olla monellekin aikamoinen tabu. Ja monta kertaa ajatellaan, että mikä minussa on pielessä, mikä on vikana, että en kostu, vaikka kumppanini tekee kaiken minun eteeni ja tekee sen tilanteen kauniiksi, helläksi ja toimivaksi, mutta kehoni ei siihen vastaa. Ja nyt nämä kosteustuotteet auttavat siihen ja toivottavasti myöskin tekevät sen intiimin kanssakäymisen helpommaksi kaikista pulmista huolimatta. Minkälaisia intiimituotteita voisit suositella? Allura Lux on yksi parhaimmista. Tämä on vesiliukoinen, tämä sisältää mentholia, joka rauhoittaa, mutta myöskin toimii stimulanttina. Me tarvitsemme pieniä ärsykkeitä, jotta se rakastelu tuntuisi parhaalta mahdolliselta. Ja Allura Lux ei ole ainoastaan naisten tuote, se antaa myöskin miehille pieniä stimulantteja. Ja mies nauttii varmasti, kun tätä käyttää rakastellessa. Kuinka helposti tällaisia tuotteita sitten saa? Itse asiassa niiden saatavuus on tänä päivänä jo aika hienosti järjestetty, mutta sitten on eri asia. Onko liian korkea kynnys esimerkiksi asioida erotiikkakaupassa? Ja ostoskanavahan tekee tämän nyt asiakkaalle erittäin helpoksi ja sitä kannattaa hyödyntää. Miten kommentoisit Alluran tuotesisältöä? Miten se poikkeaa kaikista muista markkinoilla olevista tuotteista? No ensin täytyy sanoa, että tämä on pakkauksena erittäin esteettinen. Se on kyllä kaunis. Niin, tämä on upea ottaa käsilaukusta tai säilyttää siinä yöpöydällä. Mutta sitten jos mennään varsinaisesti tähän sisältöön, tähän sisältää aminohappoa. Ja aminohapolla on sellainen hieno piirre, että sehän laajentaa verisuonia ja silloin veren virtaus toteutuu maksimaalisesti. Eli auttaa niitä limakalvoja työskentelemään ja myöskin pitää sen kosteustasapainon yllä. Toivoisin, että kaikki asiakkaat, kaikki ihmiset, kaikki eri ikäluokissa tämän kuivuuden kanssa painiskelevat henkilöt hakisivat siihen apua. Se ei tarvitse olla häpeä, se ei tarvitse olla tabu. Tästä kannattaa keskustella kaikkien asiantuntijoiden kanssa ja hakea myöskin intiimituotteita tukemaan sitä kanssakäymistä ja ylipäätään seksuaaliterveyden ylläpitoon. Kaikki keinot ovat sallittuja. Allura Lux on luonnollinen geelimäinen vasodilataattori, joka lisää verenkiertoa alueelle, johon sitä levitetään. Tuote vaikuttaa monella tapaa. Se helpottaa migreenejä, täyteläistää huulia, auttaa parantamaan haavaumia, vahvistaa nautintoa, edistää intiimialueiden kudosten nuorekkuutta, elinvoimaa, kosteutta sekä hedelmällisyyttä. Tuotetta annostellaan hyvin vähän ja Allura Lux-pullo riittää yleensä muutamaksi kuukaudeksi päivittäin käytettynä. Toki riittävyys on aina kiinni siitä, kuinka usein ja kuinka moneen paikkaan tuotetta käytät. Allura Lux Geeli on kliinisesti testattu ja 100% parabeeniton. Ja nyt se on viimein saatavilla Suomessa. Allura Lux hintaan vain 65 €. Jos haluat tilata Allura Luxin soittamalla, soita nyt numeroon 0800 04141 ja keskustele asiakaspalvelijamme kanssa. Puhelu on sinulle täysin ilmainen, eli soita nyt numeroon 0800 04141. Jos haluat tilata sähköpostilla, lähetä tilauspyyntösi sähköpostilla osoitteeseen info@vitaprism.fi. Olen varma, että tulet rakastamaan Alluraa yhtä paljon kuin minä. Jokainen nainen voi käyttää sitä. Se on minulla aina käsilaukussani mukana ja käytän sitä huuliini, kun siltä tuntuu. Se saa huuleni kihelmöimään, tunnen huuleni paremmin. Ne ovat täyteläiset ja tunnen itseni upeaksi. – 2012 ollaan alettu seurustelemaan, mutta ollaan tavattu jo 2011. Mentiin naimisiin puoli vuotta sen jälkeen, kun ollaan alettu seurustelemaan. Ja sitten puoli vuotta sen jälkeen, kun oltiin menty naimisiin,
niin saatiin iloisia uutisia, että on lapsi tulossa. Sitten meille syntyi ihana Elias-poika. Ja nyt Elias on 2-vuotias. Meidän intiimielämä muuttuu lapsen saamisen jälkeen silleen, että kun ei ole kahdenkeskistä aikaa, niin kyllä se hankaloituu. Alkuun nukuttiin perhepedissä ja herkkäuninen poika, niin ei oikein voitu lähteä siitä. Sitten kun mentiin nukkumaan, niin se oli nukkumisen aika. Että me hellitään toisiamme erittäin usein niin kuin kaikki, meille läheisyys on tärkeää, eli nautitaan todella paljon niin kuin kosketuksesta ja paljon halauksia ja suudelmia ja sitten jos mahdollista, niin hierontaa ja tuommoista. Ne on nyt ollut vähän vähemmässä määrin, mutta nyt ei ole ihan niin paljon kerennyt. Me hyödyntään intiimissä kanssakäymisessä nyt tällä hetkellä niin Allura Luxia ja aikaisemmin ei olla hirveästi mitään käytetty, että ollaan kokeiltu joitain hierontaöljyjä, mutta nyt ollaan käytetty Allura Luxia. Siitä on erittäin hyvät kokemukset, että on imettämisen takia niin limakalvot on ollut kuivat ja on selvästi siihen auttanut. Voisin suositella tuotetta tämmöisessä samanlaisessa tilanteessa oleville kuin me ja muillekin pariskunnille. Lapsen syntymän jälkeen asiat joskus muuttuvat tylsemmiksi. Olen suositellut Alluraa kaiken ikäisille ystävilleni ja he suorastaan rakastavat sitä. Oikeasti, kun kokeilet Alluraa, et koskaan halua sen loppuvan. Itse asiassa minulla on 1 paketti aina sängyn vieressä ja toinen käsilaukussa. Eikö intiimi elämäsi ole enää yhtä tyydyttävää kuin se on joskus ollut? Lähestyykö häävuosipäivänne? Eikö alapääsi ole yhtä eloisa kuin ennen? Vai kenties yritättekö hankkiutua raskaaksi? Osta Allura Lux nyt, usko minua. Saatuasi tuotteen toivot, että olisit saanut sen käsiisi jo aikaisemmin. Tiedän, että et malta enää odottaa päästä käsiksi Allura Luxiin. Kun olet käyttänyt tuotetta, meistä olisi mielenkiintoista kuulla, kuinka tuote on parantanut sinun itseluottamustasi, intiimielämääsi ja tehnyt sinusta enemmän sensuellin. Allura Lux tekee naisista ja pareista onnellisempia jo niin monessa maassa, ja nyt tuon sen juuri sinun saatavillesi. Voit tilata Allura Luxin helposti näin. Jos haluat tilata soittamalla, soita nyt numeroon 0800 4141 ja keskustele asiakaspalvelijamme kanssa. Puhelin on sinulle täysin ilmainen, eli soita nyt numeroon 0800 4141. Jos haluat tilata sähköpostilla, lähetä tilauspyyntösi sähköpostilla osoitteeseen info@vitaprism.fi. Tuotteen ostamisen lisäksi sinulla on nyt mahdollisuus ansaita tämän tuotteen avulla. Kyllä, kuulit oikein. Vitaprism toi Allura Luxin ja monia muita erinomaisia tuotteita Suomeen. Etsimme nyt uusia jälleenmyyjiä ja markkinoijia Allura Luxille ja muille tuotteille. Sinä voit tienata suoran tuotemyynnin kautta tai rakentamalla omaa edustajien tiimiä. Työ sopii hyvin sinulle, joka haluat työskennellä oman aikataulusi mukaan ja myös kotoa käsin. Sinulle, joka etsit lisäansiota osa-aikaisesta työstä ja erityisesti sinulle, joka haluat suurempia ansioita ja pystyt käyttämään työhön enemmän aikaa. Ota meihin rohkeasti yhteyttä, niin keskustellaan lisää. Yhteistiedot löydät verkkosivuiltamme www.vitaprism.fi. Business-mahdollisuus osion alta. Sivustolla on myös paljon tietoa tuotteista, eli käy katsomassa www.vitaprism.fi. Tervetuloa mukaan!